750 SPD:ssä, jos on 300 hevosvoimainen Yamaha perässä, niin katsotaan vähän mikä tää on veneetään ja laitetaan kahvat sinne minne ne kuuluu. Seuraavaksi meillä on alla Buster Super Magnum 300 hevosvoimainen Yamaha peräpeilissä. Katsotaan millaiset ensivaikutelmat tästä veneestä irtoa. Roka pohjaa. Temmii ylös. Seuraavaksi on vuorossa XO240RS Open, ja tähän veneeseen on asennettu Hondan isoin moottori eli BF250 heppaa. 50 heppaa uupuu kilpailijoista tässä vertailuryhmässä, mutta katsotaan mihin tämä riittää. Pannaan kaasua. Sitten on vuorossa Yamarin Cross 75 Bowrider. Tässäkin peräpeili on ripustettu 300 hevosvoimainen Yamaha F300. Katsotaan millaiset ensivaikutelmat tästä syntyy. Lähdetään kiihdyttää vauhtia. Kiskoillaan vaikutelma on aika epätodellinen, että vauhti ei tunnu oikein kauheasti missään.